Mullahan alkoi oma CrossFit-matka reilu 13 vuotta sitten ja oikeastaan siihen aikaan mä etsin jotakin tiettyä lajia, missä mä voisin vielä kilpailla ja päästä Suomen huipulle ja sit sattumoisin löytyi CrossFit ja mä ajattelin, että ai et, tossa on sellainen laji, missä monipuolisesta liikuntataustasta olisi hyötyä ja matka on ollut kyllä hieno ja on niin saavuttanut ne kaikki tavoitteet, mitä on itselle asettanut. Ehdottomasti on tuntunut luontevalta ainakin yhteistyö, että tosi rennon letkeä porukkaa on tässä Undaunted ja hauskaa heittää jerryä aina yhdessä ja Tuomon kanssa meillä tosiaan ihan oikeastaan ennen CrossFitia kun nyrkkeilin, niin silloin jo tutustuttiin toisiimme ja jotenkin juttu on lähtenyt aina ja ollaan niin samalla aaltopituudella ja sitten kun äijät laittoitte tämän yhteen, niin mulla on jotenkin aina sellainen, että mä haluan paikallisten kanssa tehdä yhteistyötä ja tukea toinen toistamme, niin se on niinku pelkästään positiivista sanottavaa ja niinku tuotteetkin, mitä olette saanut tehtyä meille, niin ne on niinku kehittynyt ja palvelee entistä paremmin tavallaan sitä harrastamista ja muuta ja uskaltaa suositella teidän tuotteitanne. Että mä oon kyllä sellainen, että jos joku tuote ei toimi, niin mä en sitä käytä ja mä en myisi enkä suosittelisi sitä kellekään. Nyt nämä Tyrrin kengät esimerkiksi, niin käyttänyt Nikit, Reebokit, muut kengät, niin kyllä Tyrri niin on ollut se paras kenkä ja meikäläinen käyttää puntarin kauttakin ne kengät, että nämä Tyrrit on vielä keveimmätkin kengät. Mä oon sitä mieltä, että ne varusteet pitää olla laadukkaat ja ne pitää kestää kulutusta. Niitä ei tarvitse paljon miettiä, että toimiiko ne vai ei. Ja Undauntedin vehkeet on kyllä, ja ylipäätänsä tuotteet, mitä te kauppaan otatte, niin ne on laatukampetta eikä mitään sekundakamaa. Mä just sanoin, että Jannella on tulossa vähän festareitakin tänä kesänä, mutta välillä pitää rentoutua. Kesäloma on tulossa. Nauttikaa kesästä, urheilkaa sopivasti. Jos olette menossa kisoihin, pitäkää ne tavoitteet mielessä. Kisojen jälkeenkin kerkeä sitten lomailla ja ottaa rennommin. Ja Suomessa on lyhyt kesä, niin muistakaa ulkoilla, älkää olko sisätiloissa.